Se nyt tuohon tuli. Oikeasti nyt on se päivä, kun pörssisähkö maksaa heilu 2 euroa, niin se on liian kallista. Ne onko tyhjä? Mä oon niin tyhjä. Viljamilla mitoitusvirhe eilen. Ne ei oo ihan symmetriset nuo ovet. Miksi se ei passaa siihen? Ai onko mä tyytyväinen mun pörssisähkösäästöön? Olen. Mä voin kuvitella, kun se oikeastaan sieltä ruujun takaakin, niin te tunnette kuin kuumaa. Tää on heti melkein polttaa. Oikeasti nyt on se päivä, kun pörssisähkö maksaa heilu 2 euroa, niin se on liian kallista. Tää on ollut meillä päällä varmaan 5 tuntia ja tää on 2 litran tankki ja siitä on mennyt tuon verran, eli ei paljon paskaakaan. Kerrotaan pikkusen, että mitä me ollaan tänään saatu aikaiseksi täällä. Elikkä, no ensinnäkin me saatiin tuo meidän lämmitysjärjestelmä tehtyä. Sitten peilit on paikalla. Näitähän me alkuunsa heti niin morgattiin alkuunsa siitä, että ne on hirviän kokoiset ja rumaat ja kaikkia muuta. Mutta itse asiassa nyt kun on paikallaan, niin ne on yllättävänkin asiallisen näköistä. Ei ne nyt mitenkään niin yli paljon hyppää sieltä sillä lailla. Ihan siistit. Sitten meillä on tämmöstä pleksiä tässä, Ice Pro pleksiä. Niin, nämä on meidän ikkunat. Eli nekin on leikattu nyt valmiiksi. Ikkunathan tulee tuonne paikalle. Ja jos joku miettii, koska meillä on tullut muuten kysymystä, niin meillä tulee nyt ikkunat. Tai ainakin meillä tulee mahdollisuus pitää. Eli ne pystytään ottaa myös todennäköisesti irti, jos meidän tarvii ottaa ne irti sieltä. Täällä on paikat sille, eli sitten kun se ikkuna laitetaan paikalle, niin tuo pleksihän, jos me vaan laitetaan, niin sehän sojottaa tässä suorana ja se ei tiivistä tätä ikkunaa vasten. Niin tänne on tehty rauasta tämmöiset palaset nytte. Eli näihin me saadaan hitsattua sitten se rautaputki. Ja me taivutetaan tuolla pokkarilla sitten, niin 10-millisestä rautaputkesta tehdään ne rauat tuohon. Ja sitten siihen tehdään jengat, että me saadaan sitten pultattua se pleksi siihen kiinni. Ja sillä saadaan sitten vedätettyä, kun se tulee tänne kunnolla kiinni, niin se ikkuna sillä lailla, että se painuu tätä tiivistettä vasten. Ja sitten, että kun ajaa lujaa, ettei se lähde siinä vaiheessa lepahtaa. Väliseinä on alettu laittaa paikalle. Tähän tosiaan nämä tuli tämmöisellä kiinnikkeillä, mikä on tässä. Kumiset tuommoiset, niin se on tullut sillä kiinni. Nämä on niinku tosiaan, tässä on nämä molemmat. Toista pitää pikkusen vielä tuolta muutamasta kohtaa vinguttaa, mutta aika hyvä on jo. Nyt kun tää on alumiinivärinen, niin sitten kun tää on kaikki tehty ja pultattu ja tehty reijät, niin sitten kun tää maalataan tää auto, niin tuohon vetään pulverimaali päälle. Eli pulverimaalla on sen verran kestävämpi kuitenkin normaali maali, niin sitten kun me asennetaan tätä paikalle, niin siitä ei lähde maalit ehkä pois. Ja se ajaa se asiallisen näköiseksi. Tuli melko lava-auto fiilis tänne, kun kahtoo tonne sisälle, kun tuli niinku väliseinä tuohon. Se on tosi pieni tuo koppi. Jotenkin vähän höntiolon. Ei se mitään. Se on kuitenkin hyvä, että meillä on tuliseinä tuossa. CFC-unitin kansi otettiin pois, eli nyt ruvetaan kasaa sitä. Se on semmonen, että siinä nyt näkee, että mitkä pumput ynnä muut meillä tulee, mutta se on tosiaan otettu pois tuolta, niin päästään kasaahan se. Sitten meidän pitää tehdä kunnon putsaus tuonne tankkiin ja kaikki myös linjat ynnä muut meidän pitää nyt puhaltaa sitten ennen kuin se saa viimeinen kasaus siihen. Takavalot on paikallaan. Näistä meillä tuli käytössä pelkästään nämä lasikutupalaset. Ja tässähän ne on vähän sillä suunniteltu, että nämä tulee suurimmaksi osaksi niin nippusiteillä kiinni, mutta ne on yhdellä pultilla täältä. Ja nyt tulee asiallisen meikä tuommoisella kilometrin mittaisella pultilla ja näin, niin laitetaan se hienoksi. Ja nämä tullaan maalaahan myös, mikä tässä ajaa, fiksataan nurkat ja kaikki. Kuitenkin nämä valot toimii vähän sillä, että jos ajaa seinää, niin ne pääsee kääntyä niin tuonne sisälle. Sitten kun tulee varikolle, niin käännetään ne vaan takaisin näin. Peräkonttikin tulee tähän näin, niin sekin vänkää vastaan, mutta ne on kuitenkin sillä, että ne ei ole liian tiukasti, että kun ajaa seinään, niin ne menee aina paskaksi. Se saattaa vähän se niin kestää sitä siirtymistä tuonne päin. Ja nippusiteet menee vaan poikki. Todennäköisesti valot me tulee silti menee rikki, mutta kuitenkin koitetaan miettiä tuommoistakin asiaa. Hei, kato, kun meille tuli pipoja, verkkokaupassa on pipoja myös myynnissä nyt. Käykää kahtoon kaikkia muitakin tuotteita, siellä on alennustuotteita, siellä on -50 on osassa tuotteissa vanhoissa. Verkkosivuilla käykää kahtoon, keskikormotorsport.fi. Mutta joo, semmonen mikä tässä on nyt, eli sitä ollaan mietitty, kun meillä oli tuossa vanhassa autossa tänne, että miten me saadaan nyt ne rauat tehtyä, niin meidän pitää saada tuonne puskurin taakse menehen, niin siinä joudutaan todennäköisesti tekemään pikkutaitos ylöspäin ja saadaan se sitten tehtyä asiallisesti. Eli tää on niinku tää HGK-sarja, niin tää on niin korkea, täällä on niin paljon tätä väliä, että tää on paljon korkeammalla mitä tää, niin me joudutaan vähän siihen tekemään, mutta sitä suunnitelmaa ei ole vielä tehty loppuun, että miten se tullaan toteuttaa. Mutta eiköhän sekin selviä sitten siinä. Jarrulinjastot on nyt täällä. Eli täällä on niinkö letkut, mitkä tulee tuolta keulalta, niin nämä on niinkö nesteletkut, mitkä tulee näin. Ja nämä tulee niinkö tähän tyyliin näin. Siihen ja siihen. Eli tuosta meiltä uupuu nyt yhdet adapterit välistä, niin niitä saa laitettua. Mutta nämä tulee olemaan tässä näin, eli tulee tuommoinen mutka ja ne on hyvin kiinni. Tähän tullaan todennäköisesti tekemään sitten joku levy päälle, että näitä ei pääse polkeen näitä kaikkia liittimiä ja letkuja täällä sitten rikkissä. Mutta ne on nyt aika asiallisesti siinä. Ja mitäs muuta? Elikkä S5
kasisa on alkuperäisenä niin tämmöisellä alumiinisella tämmöisellä putkilla tulee öljyn lauhuttimen lähöt, ne tulee itse asiassa tänne. Ja niillä on täällä tämmöiset hienot pillettikikkurat täällä, näin, missä ne on ollut. Mutta me ei saa sitä kunnolla lähteä, ne olisi tullut vähän eteen meidän täällä olevaan ahtoputkeen, mikä tulee menee. Niin me katkaistiin nuo lähöt, mitkä oli ne putket. Ja nyt meillä on tarkoituksena, me laitetaan tännekin hitsataan A:n lähtö sitten. Elikkä tuo hitsataan tuohon ja me saadaan sitten tähän tehtyä sen jälkeen itse ne letkut. Todennäköisesti me tullaan kuitenkin nämä letkut, niin ne teetetään teräspunos teflonin letkulla. Eli saadaan niistä sitten semmoista, meillä on niin kuin tuossakin on ollut nuo öljyletkut suurimmaksi osaksi, niin ne on kaikki semmoisia teetettyjä letkuja. Niin semmoset tulee, mutta nyt Tepi poraa tähän reijän mulle ja poraa sillai Keskelle. No ei aivan ehkä keskelle, sen takia, että kun tuossa tuo pulttiko pitää laittaa, niin se olisi hyvä, niin ihan ehkä inaan verran tuonne alaspäin, niin kuin näin. Niin joo, kyllä. Niin poraa kato siihen sitten reijä. Joo. Sitä kyllä pystyy, vaikka se nyt menee sitten vähän siihen eri kohtaan, niin pystytään vinguttaa ja laittaa se. Esitelläänpä meidän vakaajan tanko takana. Elikkä vakaajan tanko on meillä nyt täällä takana. Onpa erikoisen näköinen, kun täällä ei ole sitä alumiinihäkkyrää. Elikkä tää on justiin saman tyylinen kuin mikä meillä on ollut tuossa E91. Siellä se on vaan kylläkin täällä päällypuolella, mutta täällä se on alapuolella, koska täällä on nämä eessä, niin ei ole sitten saanut. Ja se on meillä nyt valikoitunut, se on 30 milliä ulkohalakasia ja 2 millinen on tuo putken vahvuus. Ja tämähän on kromymolybdeeniputkea. Menikö mukaan kerrasta oikein? Ei se ehkä ole kromymolybdeeni. Mitä se on? Kromymolu joku se on. Kromoputki. Ja täällä on sitten meillä veitset. Nämä on käytetty semmosia vanhat veitset, mitkä mulla oli, niin mun ei tarvinnut tilata tänne tämä putki uusi, että me saatiin tehtyä. Tuo on ollut hyllytavarana meillä ja samoin näitä pystyttiin käyttämään vanhoja. Ja niille tuli kiinnityspiste tuli tänne ja nämä on kaikki testattu, nämä mahtuu olemaan. Sitten tuli vielä semmonen, eli meillä oli tosi vähän sitä tilaa tässä niinkö öljypohjassa ja siellä välissä, niin mä vähän muokkasin tätä, eli otin tuolta syvemmälle ja sitten laitoin tänne ja varuiksi vielä hitsasin sitten tältä sisäpuolelta tätä kiinni. Eli tää on nyt pikkusen taas muotoiltu tuosta öljypohjaa. Täällähän on ainut mitä me ollaan jouduttu moottoriin tekee muutosta, niin täällä on tämmöiset muoviputket. Tämä moottorihan on siitä niinkö erittäin hieno, siitäkin asiasta erittäin hieno. Tässä on oikeastaan niinkö kuivasymppujärjestelmä tässä moottorissa jo vakiona. Tämä vähän niinkö näkyy, niin kampiakselihan on niin korkealla, että täällähän ei edes näykö öljypohja on pois, niin kampiakselia ollenkaan. Ja nämä on täällä, kun tällä on rata-automoottori, niin tämä moottorihan toimii sillä, että kun sä jarrutat, esimerkiksi niin tänne eteenhän pakkautuu totta kai paljon öljyä, niin S58 on täällä erilliset imuputket, jotka imee sitä öljyä ja siirtää sitä tänne. Eli tämä öljypumppusysteemi tässä on semmonen, että se on oma imupumppu ja sitten on painepumppu. Eli se on juuri samanlainen kuin kuivasumppujärjestelmä on. Ja se ollaan saatu sillä tavalla tehtyä sitten tämä, että täällä on se öljytilavuus on täällä alhaalla ja se toimii niin kuin kuivasumppuna, mutta se sumppusäiliö on vaan niin kuin täällä öljypohjassa. Eli erittäin mahtava. Se on hieno ja hyvä systeemi. Niin semmoset on siinä. Sitten meillä oli tuo vesiletkut meni alakuusen liian lähellä täällä olevaa tuota, niin se on nyt muokattu. Eli vähän piti vaan kiinnikettä siirtää, niin se saatiin sillä korjattua. Ja nyt täälläkin on sitten saatu tilaa tuon. Mutta joo, tosiaan nyt kun öljypohjaakin laitetaan paikalle, niin mehän tullaan tekemään moottorin muutoksia. Se leviää vähän myöhemmin, mitä kaikkia vaihdetaan, mutta on tilannut moottoriosia, eli ei ajata moottoria tämmöisenään. Niin, ja polttoainejärjestelmä on kasattu. CFC-unitti on kasattu, eli pumpuksi valikoituu tosiaan Aeromotiven painepumput ja sitten meillä on Pierburgin siirtopumppu siellä ja meillä tuli myös se määräanturi sinne. Sehän pitää se määräanturi sitten niin kalibroida sen mukaan, miten sinne tulee sitä polttoainetta, niin ne tulee kaikki meillä käyttöön. Ja tankki on sillä paikalla. Yksi osa muuten mikä on meillä tuolla listassa, niin on tuo tankin kiinnityspohjaan. Siellä on meidän tällä hetkellä mitkä on seuraavat listat, mitä pitää tehdä. Mutta sitten mä haluan vielä näyttää yhden, jos ei tästä ole kerrottu, niin tämä on hieno systeemi. Nyt meillä on ollut, jos kytkin pitää käyttää tämä vaihelaatikko pois, niin aina pitää avata tämä niin suoraan tämä liitin. Ja sen jälkeen täältä tulee nesteet pois ja ilmat lähtee. Niin mä tilasin tänne tämmösen liittimen. Eli tämä on semmonen liiti, joka sulkeutuu heti. Eli tänne ei pitäisi mennä ilmaa. Pitäisi. Ennen kuin mä saan kokeilla ja näen sen, että se toimii, niin mä en täysin luota siihen, mutta tää oli niinku paras näistä, mitä mä löysin näitä liittimiä, niin tämä piti olla kestäviä paras. Niin se on kuitenkin nyt siinä. Eli saadaan otettua vaihelaatikko kautta kytkin pois sieltä ilman, että meidän tarvii ilmata sitä. Niin se on niinku kisapaikalla tosi nopea, jos meidän pitää tehdä sitten niinku huoltotoimenpiessille. Mutta nyt jatketaan hommia. Se, mikä oli yksi juttu kaas, niin apurunko, mikä on täällä, niin tääkin oli pikkusen lähellä tää meidän tukiputki, niin Teijo tästä äsken rälläköihti tätä alaspäin ja me siirretään tää pikkusen tuonne alemmas, niin me saadaan vähän enemmän sinne tilaa. Eli halutaan saada se varmuus, että siellä ei niinku tule mikään osa lyömään vai siihen öljypohjaan. Vai mitä Teijo? Kyllä. Muista ottaa auringosta pois, niin se ei sulla.
Mä hitsaan tämän ensin. Joo. Sitten jatketaan. I should let go. I should let go. Meillä on oikeastaan nyt lasit tässä tällä hetkellä ihan turhaa paikalla. No ei se. Ei se olla siihen vasta ihan koko. Sitä ei kärsi nostaa niinku. Häh? Mitä? Häh? Sitä ei kärsi niinku nostaa yhtään. Niin. Tuossa nyt se meni. Aika hyvä. No niin, ammukki. Oisko tää niinku hyvän näköisesti silmällä? On. Täällä on senttirakua täällä. Jokke, nosta mun housuja. Onko meillä... 1,5 millille se ei. Mä katsoin, että on tuossa lasikuun, jos on tuon maakaappeli kiinni, mutta oli ne ihan rautallinen. Siihen heppakkiin. Nyt hepataanko toinen ja käytetään sitten nuo levyt pois ja hitsaa kunnolla. Täällä on kuitenkin sentirako tuolla ylällä ja se on pari senttiä, niin eikö se ole aika... Hyvä. On, mutta eikä nyt tarvitse tuo enempää vielä hitsata. No kyllä tuota pitää Tänne mahtuu nyt pultti ja tuonne mahtuu. Kaikki, mutta ne käytetään kumminkin nyt pois. Ota mä tuun just. Ostakaa pipoja, että saa rahaa. Huomasitko mainio, mä tein piilomainontaa. Joo. Ostakaa kaikki pipoja, joilla on rahaa. Saa ostaa muutakin. Mihis? Tämähän ei nyt lattia. Mitä? Sitä saisi tuoda niinku taaksepäin, onko se mahdollista? No. Se pitää häpillä rauhoittaa sinne, ei se muuten. Täällä ei nyt oo, kato. Tää laittaa tuo yksi pultti on Vähän niinkö noin enemmän. Ylemmäs. Kilometri ylemmäs. Voidaan tehdä Voitko siihen. sä Ootapa vähän, vähän- anna tänne, mä pakkaan sitä vähän. Käännäksä sä vähän Mä enemmän? käännän tätä tänne päin. Saitko? Ei. Paraaniko? Elee katti, että parani. Mä tiesin, että se on siitä. Hei, no heppapa vähän se. Vaan vasemmalla kädellä ei onnistu. Mä Hyvä, että sä mahdotat minun kautta tätä. Tuolla on senttirakua, tuolla on tuon verran ja... Tää on justi eikä melkein. Mä en näe missä kohti sen pitää olla. Pieppa siinä. No, Eikö siinä? Eikö tuossa? mistähän mä pitäisin sitä? Käsi. No. Mulla pallaa kyllä käsi. No päästä Joo. lämmin. Niin, älä kovin paljon hitsaa. Missä se pultin reikä on? Ei vittu se nyt tuohon tulis. Tää justiin pultireen kanssa. Pitääkö antaa rälläkki? Oi, tee sä Ville sen tuohon. No mä en tiedä mitä sä teet siellä. Mä mitään tehnyt. Heppasin kiinni. En mä tuommoista huomannut. Ei kyllä huomannut kukaan muu. Älä sieltä päästä. Meinaatko, että me tehdään vaan Menee tuolle se. päälle? Yllä se antaa myötä. Oh, tännehän mahtuu kone. No aukastaa ovi. Korjaa omia tyhjyyksiä. Pultin paikalle hitsat ton kaa. Pultin paikalle. No, ne onko tyhjy? Mä oon niin tyhjy. Eikö se ottaa se levy irti kokonaan? Tuohon on nyt tehty monta viiltua tuohon. Saksaa sitä yhtään paremmin. Ei se nyt enää paljon kiinni ole, mutta kun se ottaa aina tuon. Laitetaan se siihen suunnilleen oikeaan kohtaan ja katsotaan
sitten uusiksi tilanne. Tässä keskellä lattia on niin i-pala. Joo, niin jo. Sinne olisi tilaa vähän työskennellä. Mikä oliko väärä kuluma? Viljamilla mitoitusvirhe eilen tullut. Ne ei ole ihan symmetriset nuo ovet. Se on nyt puoli senttiä aiempaa tai... Se, joo, sentin verran. Olisiko se siinä? Sellainen karkea arvio. Katsotaan mallia toista. Se on tuon verran. Eli 45. No? Jokke, ei ole tehnyt sitä Hilujamia. lappusta ihan samanlaisia. Katoppa nyt. Hei. Nyt meillä on lasikuitusovitus, mutta meillä on nyt vähän erikoinen, kun tuntuu, ettei sovi nuo osat tuonne takaa. Niin tehdään pieniä tarkistuksia, että onko meillä tuo kontin luukku samalla tavalla vaikka tuo nurkka. 123,6. Kyllä se on 123,6 aika liikaa. Se on 126. 126, se on hyvä. Sitten mä mittaan tästä irti. Mitataan tämä. 39. No se on 38,5, mutta se nyt on tuosta, kun tuo hiovaa, ei ole iso juttu siinä. Mikähän meillä voisi vielä olla semmonen mitta? Täältä pohjasta tuohon taitoskohtaan. 32,8. Kato sitä toiselta. Mihinhän taitoskohtaan mä katon tässä? No joo, sopii siihenkin. Miksi se ei passaa siihen? Se tulee kiinni. Joo. No sisäpuoli olla. Onko se paksumpi se sisäpuoli? Tää on painella kanssa. Mä menen peräkonttiin sisälle kahteen. Jätetään se sinne yöksi. Keviä se kyllä on, ei siinä mitään, mutta jotenkin se nyt passaa meillä huolesta. Meidän pitää tehdä vähän, se voi olla, että ennen kuin otetaan seuraavaa, niin meidän pitää tehdä tuonne puskurin taakse se rauta, että jos meillä silti kaikki antaa tällä hetkellä liian paljon periksi täällä. Itse asiassa, että mä voisin nyt näyttää tässä, niin meillä on tänne ensin tehtiin lasikuista semmonen kokonainen, mikä täällä on semmonen pohjajuttu, jos olette nähnyt joskus vaikka viisekillä tai tiinillä monesti, niin lentää sieltä puskurinpalainen pois, niin sieltä jää sen lasikuutinen pohja. Niin meillä oli ensin semmonen tänne, mutta se ei passannut tää HGK:n kitin kanssa, niin meille itse asiassa tuli tänne pelkästään nyt vaan leikattiin tämmöset lamppupalaset tänne, mutta niitä esiteltiinkin tuossa aikaisemmin. Ja. Kerrotaan mitä muuta mulla on saatu nyt vähän aikaiseksi tässä. Eli amurungon muokkaukset on tehty. Sinne tehtiin lisää tilaa nyt sinne, niin se mahtuu olemaan siellä. Öljypohjaa muokattiin. Siinä kävi semmonen, en tiedä tuliko selville tuossa, mutta me jouduttiin väjättää. Eli mä lämmitin öljypohjan ja hitsasin sen, mutta vaikka se tehtiin, niin silti se öljypohja pääsi taittuu siitä. Niin. Se jouduttiin nyt vähän sitten sillä vänkäämällä laittaa paikalle. Me jouduttiin laittaa pultteja ensin sinne ja sitten lämmitettiin sitä öljypohjaa, sitten laitettiin pultteja lisää, lämmiteltiin. Sitten päästettiin se, niin saatiin kaikki pultit paikalle, annettiin jäähtyä, otettiin kaikki löysälle. Sitten taas lämmitettiin sitä, että se sen verran venyi se öljypohja, kirrattiin kiinni ja löysettiin, että saatiin sille. Tehtiin niin sanotusti lämpökäsittely sille meidän öljypohjalle, niin nyt siinä meni sitten kaikki pultiriat vaan oikealle kohdalle. Eikä tarvinnut edes isontaa yhtään. Monestihan on sillä, että jos tulee, että sulla rupeaa tuolla, niin 11 millisellä reikä siihen, niin kyllä sen jälkeen rupeaa mahtuu. Mutta ei ole tosiaan, ei tarvinnut isontaa ollenkaan sitä. Mutta etukalosto on täysin paikallaan ja takakalosto on täysin paikallaan. Kartaanilenkkien kiinnikkeet tehtiin tai semmonen, että minkälaiset ne tulee. Nyt sen jälkeen niin Panse Antti saa piirtää koneelle, niin me saadaan tehtyä semmonen oikeanlainen muoto siihen, saadaan kiinni sen jälkeen, sitten pohjainen tulee oikeanlaista. Merkki tuossa. Jokke teki merkki. Miten se aina on kiristää?
on tää Makita itse ihan hyvä, että muovia poraa, mutta sitten kun porataan metallia, niin se ei vaan pidä, vaikka sille tekisi mitään. Vaikka vääntää varttikierroksen takaisinpäin. Mikä se oli se viimeinen juttu, mitä pitää tehdä, niin se ei siltikään tiedä. Jätetään se kerran. Tää voit kuvata se mun kommentti. Kyllä se varmaan nyt on oikealla kierrellä. Älä enää ainakaan pois. Se äsken oli vähän vyärä kieli. Ei voi osua. Kelaanko tämä? Siitä varata vähän isompi. Voiko se osua se? Kyllä. Ai voi osua. Anna mennä. Oota, mä otan tuon löysän. Niin sähän laitoit puoli milliä meille säätövaroja. Niin. Tuo on kyllä huono. Menee toleranssi. Ei mitään kiirettä. Onko pukkaa kiinni? Vaikka mä en enää passaa. Kato miten. Vähän se olla tiukempi tää. No siitä, mutta Mutta se parani, kun tuota otti niinkö pyöriämmäksi. tuo meni nyt kiinni. Kyllähän Viljami osaa. Laitetaanko me tuossa kiinni? Laitet, kyllä se joutuu laittamaan. Tykkääkö näin? Kirrautiko se nyt sinne? Kyllä se aika Siitä pitää vähän sääntää. En oo vinguttanut mitään. En oo vinguttanut mitään. Täällä on melkoinen valkoinen joulu meillä. Ei nyt halua oikein istua tuolla. Sulla on tämmönen valkoiset ripsekki tullut. No. Mä voin kuvitella, kun mä aletan nukkua, niin mä haistaa yölläkin vielä, kun mä lasin. Tämä ei oo nyt hyvää. No nyt sataa varmaan, että mistä tämä johtuu, mutta kun meidän vakiopräikuntiluokka sopii tuohon ja tämä ei sovi. Täällä on sen verran, että tää on paljon paksumpi oli täältä, mutta mulla on nyt vingutettu tuota ohuemmaksi. Ainut vaan, että kun tää on niinku se liimaus, millä nää on tää sisäpuoli laitettu kiinni, niin mä en tiedä, pitääkö tää koko sisäpuoli leikata tästä nyt pois, ja tähän jää tää ulkopuoli vaan paikalle. Katsotaan nyt. Siitä oli puhetta, että tähän tulee uusi peräkontinluukku, että tuo ei oo hyvä, mutta kun meillä on aikataulu semmonen, että meidän pitää ruveta tähän saamaan pikkuhiljaa jotakin luukkua kiinni, niin pitää laittaa tämä nyt. Mikä on mielipide? HGK. Pitäis olla HGK. Niin. Tilataan semmonen kohta. Värketään vielä hetkeä. Elikkä nythän meidän pitää saatella se, Niin sä että teet se niinkö leviämmälle ne reijät nyt siihen luukkuunkin. katsotaan vähän, että miten tämä nyt haluaa niinkö mennä. Korkeassa olisi siinä. Tehdäänpä mitta. Siihen. Sentin vaan hei. Hyvä. Tää on melkein. Pitäisikö se laittaa sitten kuitenkin? Laitetaan se siitäkin. Tää on oikea. Joo. Siis sehän voi antaa sitten, antaakin varmasti ton verran periksi kyllä. Lukihe se istukin pirannusta. Ei Mä voin kertoa, että se on vähän tiedetty jo, mutta se joka tietää sen, tämän, että kun sä lukihet sen näin, niin tietää varmaan myös, että se Makita ei istukaan niin paska, että sillä ei ole paskan väliä, vaikka sä teet sen. Ei auta vaikka itkis ja Jokkela pitää lähteä menehe. Ja se on meidän kuvaaja. Taas. Mutta tämmöiseen tilanteeseen päästiin. Katsotaanko seuraavalla kerralla lasikultuluukku kiinni. Toivottavasti on. Hei hei.